Moikka! Mä esittelen teille nopeasti nämä mun tämänpäiväiset ostokset. Ja hetkinen. Joo, kyllä se. Joo. Eli mä oon nyt mökillä. Mä esittelen teille nopeasti nämä mun ostokset. Eli ensimmäisenä H&M tällaiset presidenttisortsit, niin kuin yleensä sanotaan. Ja näissä on tällainen kiva kultainen yksityiskohta. Tää on nappi, mä en tiedä oikeesti tarkentaako tää, mutta kuitenkin tällaiset. Nämä maksoi 24,95. Sitten Ginat Tricotista tällainen paita. Tää on tavallaan niinku mekko. Et täällä on sitten tää peppu niinku täällä puolella tällainen kireytysjuttu. Ja tää maksoi alennuksesta 17,95. Muuten olisi ollut 32,45. Sitten viimeisenä mä en ostanut alkaa mikään paljon. Tällaisen Ginat Tricotista myös. Tällaisen reikätopin. Että tässä on niinku reikiä. Ja tääkin on aika pitkä tänne asti. Ja sitten on täältä silleen niinku kireä. Tällaiset ostokset. Mä tein tehdä teille huomenna sen meikkipostauksen. Mutta mä pystyn näitä lisäämään koneelle ennen sunnuntaita. Eli en myöskään mihinkään muualle. Koska mä en ottanut konetta mukaan, koska mä en nähnyt siihen mitään järkeä ottaa sitä mukaan, koska kuitenkin mulla on nyt hyvä aika tehdä näitä videoita teille ja silleen, että mä laitan kameran latautumaan ja sitten voisin tehdä teille vielä pienen videon, että mä voisin vaikka kertoa siinä vähän itsestäni. Sori, jos mä oon vähän räjähtänyt, koska mä tulin just hetki sitten ja mä oon leikkin vähän koirien kanssa. Että silleen, eli ei mulla varmaan sitten muuta ollut. Että nähdään taas. Kiitti kun jaksoitte katsoa tämän videon ja toivottavasti tykkäsitte ja pistäkää kommenttia.